Image on uudistunut. Image on aina ollut lehti, jolla on merkitystä. Uudistuksessa vahvistimme sitä, mikä lehdessä on parasta, ja toimme rinnalle uusia aihealueita. Imagessa on aina panostettu ulkoasuun. Onnistunut suunnittelu lähtee aina sisällöstä ja tämän tietävät myös kaikki Imagen erinomaiset kuvaajat ja kuvittajat. Lehdessä on nyt uusi, aiempaa selkeämpi rakenne. Jatkossa Image käynnistyy ajankohtaisosiolla, jossa on fiksuja ja hauskoja juttuja eri aihepiireistä. Alkuosa jatkuu viihdyttävillä lifestyle-sivuilla. Tämän jälkeen tulevat lehden isot pääartikkelit, jotka ovat entistäkin perusteellisempia, ja Imagen suosittu kulttuurisisältö kolumneineen löytyy lehden lopusta. Uusimmassa numerossa kirjailija Riikka Pulkkinen kertoo siitä, kuinka hänestä tuli äiti. Lisäksi kerromme Googlen maailmanvalloituksesta ja on meillä juttu kissavideoistakin.